Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Mä tuossa rassen paikkarätteen aikaan, nyt kun meillä on se itkuhälytin, niin menin siivoon vaunua. Pyyhin joka paikasta pölyt ja lähmäjäljet pois ja vein kaikki tuulet tuolta vaunusta. Ja mä ajattelin, että rasse nukkuisi niin kuin normaalisti melkein sen 3 tuntia, niin ei, 1,5 tuntia nukkuu. Just kun mulla oli semmonen paras oikein tatsi siinä niin kuin hommassa päällä, niin herra heräs. Kohta mennään pihalle. Äiti keittää vähän kahvia. Ja... No nyt on. Rasse, tuu. Siinähän se on hyvä. On, on. Joo, joo. Vastaan Trumpa. Koska Trumpa on aina kaikki, ketkä tulee. Pitää katsoa sitten 3:lta, että onko siinä niin lämmin, että tarkenee. Nella täytti pari päivää sitten 9. 25 minuuttia, niin kaveri tuli. Muutama kaveri oli sairastunut, mutta pääsi, että juhlat pystyy nyt järjestämään normaalia aikaa. No niin, ekat vieraat tuli. Kuka tulee? Aina iso. Se. Rasmus. Rasse, tuu tänne. Kaikki Nellan kaverit saapu ja Rasmus lahjottu keksillä pois tuolta Nellan huoneesta tuossa. Yksi synttärivieraista on maidoton, niin ostettiin tämmönen Oatly mansikka, tai Petri ja Nella osti ne kävi, ja sitten Nella oli valkannut tämmösen minttujätskin. Paljon onnea! Paljon onnea vaan, paljon onnea Nella, paljon onnea vaan. Hip hip hurraa! Kuinka pienen paasen lautanen? Voiko sinulla vähän auttaa? Ota vaan, kyllä sä saat. Ei se haittaa, voiko ota lautanen vähän lähemmäs. No niin.
Synttäriporukka jäi sisälle juhulimaan ja me lähdettiin Rasse ja Petrin kanssa pihalle. Hauskaa tuntuu oleva, tai kuuluu oleva. Kauhean kikaatus ja nauru. Missä sun lippis? Mikä lippis täällä? Pääpäätaloista kaipaa vielä, tai autokatoksesta kaipaa näitä kiviä. Täällä taas sammut on loppu kesken vuosia sitten, jos tämä kesänä saisi tämän siistettyä. Nyt on 9V-kaverisynttärit juhlittu ja Nella on täällä heti lahjan kimpussa. Oliko Nella kivat synttärit? Mm. Näytätkö sä synttärilahjat? Tämmöisen, tämä on oikeasti pesukarhu, mutta siitä kuuluu niinku tähän tämmöinen, että se näyttää ihmiselle. Tämmöinen. Sitten mä sain tämmösen ystäväkirjan. Nää on kivoja. Mulla oli silloin, kun mä olin lapsi, niin vaikka kuin monta ystäväkirjaa. Sitten mä sain tämmösen. Tämmösenkin. Puristeltavan. Kaktuksen. On semmoinen, mikä levitetään. Holographic peel off face mask. Sitten mä sain tämmösen. Flamingon. Joo. Kasvonaamio, toi naankin voi. Se on tämmönen, että kun tällä kynällä raaputtaa näitä kuvia, niin sitten siitä tulee eri värisiä kaikkia tämmösiä. Mä oon jo tehnyt kaksi täältä. Mä tein... Mä tein tämmösen. Ja sitten mä tein tämmösen. Niin tolleen. Ai karkkiakin. Ja mä aivan syön. Noniin. Siis aika hauska, kun ennen synttäreitä mä sanoin Nellalle, että no tarviiko täytekakkua, että syökö kukaan täytekakkua. Ja Nella sanoi, että kyllä mä haluan karkkikakuja. Mä että no joo, että tehdään sitten vaan. Niin siis melkein koko kakku meni. Oli hyvä ja oli tosi hyvä se kaura vispikermakin. Mm-hmm. Ei huomannut eroa tavalliseen ollenkaan ja kiva, kun sitten kaikki pystyi syömään samaa kakkua. No niin, mä jätän sut tänne värittelemään tai raaputtamaan. Sitten ollaan äitienpäivän aamussa ja äiti sai tänä aamuna nukkua sängyssä siihen asti, että tultiin hakeen. Olin kyllä hereillä ollut jo pitkään, mutta pääsin valmiiseen aamupalapöytään, ihan kuin olisi johonkin hotelli aamupalalle mennyt. Ja aivan mahaa täynnä nytte. Ja sitten oli ihania lahjoja tytöiltä, oli tehty kortteja. Sitten Petriltä sain äitienpäivälahjaksi tommosen ring lightin, eli siis semmosen rengasvalon kännykälle ja kameralle, mikä on jalustalla. Mä oon pitkään puhunut semmosesta, että pitäisi hankkia, mutta en oo vaan saanut aikaiseksi, niin Petri oli kuunnellut tarkalla korvalla ja oli ostanut nyt sen mulle. Ja nyt me ollaan matkalla Nellan kanssa jalkkistreeneihin ja tästä jatketaan sitten äitien päivän viettoa. Mun vanhemmat tulee käymään päivällä sitten Nellan synttärikahveilla ja yhdistetyllä äitien päiväkahvilla. Oikein hyvää äitien päivää sinne ruudun toiselle puolelle. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin. Nähdään taas. Moikka!